Hyvää iltaa, arvoisat YouTube-katsojat. Tämä video on nyt sitten minun 800. Video, eli 800 tällä YouTuben Pohjanmaa kanavalla. Toki mulla on muitakin videoita muilla kanavalla, mutta niistä ei nyt sen enempää, niissä on muuta materiaalia. Mutta kuitenkin tässä on 800 videoa, tai tämä on 800. Video. Yhteensä mulla on tällä hetkellä 220 tilaajaa. Näyttökertoja kaikkinensa videolla on 542,903. Ja viikoittaisiin katsojia on noin 4000. Suurin piirtein hieman vaihtelee, riippuu mistä roikkuu. No, kuitenkin tässä nyt juhlan kunniaksi sitten, tämä ei ole mikään juhla, mutta 800 videon kunniaksi syön hieman mustikkaa. Näin. Ja tavoite on tämän vuoden loppuun 1000 videoa tällä kanavalla. Ja sehän nyt tulee ilman muuta. Ja mä pyrin siihen, että ne on vielä hieman erilaisia, että mä en viitti ihan pelkästään samanlaisia kuvata. Mutta näihin iloisiin mustikansyöntitunnelmiin tältä Pohjanmaa kanavalla.